Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Call of Duty Black Ops Cold Waria. Tosiaan mennään tutustumaan Nuketownin ihmeelliseen hektiseen maailmaan. Tässä on tosiaan kävin pelaamassa matsin Dominationia ja näytän ton matsin ihan kokonaisuudessaan siinä teille. Ja tosiaan Type 63:lla. Mä oon nyt aloitellut tolla vähän pelaamaan. Mä ihmettelin, että minkähän takia mä en oo pelannut aikaisemmin tolla, koska tää on aika kiva ase. Kiva ase tosiaan. Mulla on tässä nyt niinku tää mun klassi on tällainen näin, että mulla on tässä Teamshotti, Fragi, Proximity mä en vissi hirveästi käyttänyt ja Flak Jacketti, Assassin ja Cold Bloodedi on toi Cold Bloodedi ihan sen takia, että ehkä vähän niinku säilyis noit AI-controllerit Core Streakeiltä, mutta se nyt ei varmaan ihan hirveästi auta, joku taisteluhelikopteri ei välttämättä niin paljon sitten ammuja tämän tyyppisiä hommia, mutta niin tosiaan sitten täällä stoppi on tässä kaverina. Pitäkää kyllä tossa videolla tullut pahemmin käytettyä, mutta mä itse vähän modailin, laitoin tähän jotain vissiin lisää kiinni, mutta tämmöistä ihan siistin näköinen tää skini, että tommonen Nuketownin hengessä oleva skini tolle Hauer 77 Shotgunille ja sitten tosiaan Type 63:ssa niin on optikkina toi Cobra Red Dotti, Muzzle Breakki, siellä saa vähän Vertical Recoil Controllia. Barrelina on ihan Rapid Fire tässä tällä hetkellä, siellä saa Fire Ratea 8% lisää, se on mielestäni ihan hyvä lisä. Ja sitten tommonenkin olisi, mutta halusin pitää, että Rapid Fire, kun täällä tippuu toi Effective Damage Range 50-38, niin kun näkee tästä, kun painaa näin, niin se on ehkä vähän, en tiedä, onko se sitten paha miinus siinä. Steady Aim Laserin mä laitoin tuohon noin kans kiinni, kun on toi mahdollisuus laittaa nämä kaikki slotteihin yksi kiinni. Niin Steady Aim Laseri, jos sattuu, että sit lähietäisyydeltä joutuu lonkalta ampumaan, niin jos se auttaisi vähän siinä, mutta ei tämä ase ole kyllä lonkalta ampumiseen, että sitä ei kannata harrastaa tällä. Sitten tosiaan front grippi on tossa noin, se on taas sitten horizontal recoil controlli plus 30%, että se on ihan jees, auttaa siinä sitten, että ei niin paljon hajontaa siinä, vaikka tämä ei muutenkaan mikään hirveän paha sen recoilin suhteen. 30 roundin magasine löytyy tosta, 25 on normaalisti, niin sit saa se 5 lisää, se auttaa jonkun verran. Tietenkin tois Taped Maxikin saattaisi olla ihan hyvä, tai sitten tuon Speedmackikin näköjään auennut mulle nyt, että siinäkin on niinku harkitsemisen varaa sit siellä. Sitten ihan Speed Tape. Tällä hetkellä I'm down to sight time, niin timeen nostaa se. Eli se on niinku aika hyvä siinä, että nopeammin saa tähtäimen ylös ja näin. Sitten tietenkin jos jotain flinch resistancea haluaa, että ei niin paljon tarvitse kuin vihollinen ampuu sua, niin täältä saisi sitten field tapea tällaista näin. Tää ei välttämättä ole I'm while going prone, niin tällä asialla nyt välttämättä niin tärkeä on. Ja sitten stokkina on tällä hetkellä tuo wire stokki, että sprint to fire time plus 10%. Tässä on tämä tactical stokki auki kanssa, että 20% saa aim walking movement speedia, mutta tosiaan mulle ei ole tässä lähellekään kaikkea auki, niin tämä nyt on tällä hetkellä tällainen tämä mun loadoutti. Voit kommentoida vaikka, että mitä mieltä olette. Tosiaan toi gunfighter, että saa nämä slotit tälle ykkösaseelle auki tuohon noin. Mennään videolle ja katsotaan, että miten siinä Nuketown 84:n tuossa Domination matsissa oikein kävi. Joo. Katsotaan tuosta hakukäyntiin. Katsotaan, että mitä tämä peli meille antaa tuolta. Tosiaan Nuketowni tuli tällä viikolla tähän peli toi Nuketowni 84. Nuketowni on silleen tuttu mappi noista Black Ops-peleistä muutenkin, että ensimmäisessä Black Opsissa teki ensi esiintymisensä tämmönen pienikokoinen, suhteellisen paljon tämmöistä lähitoimintaa tarjoava mappi. Ja tosiaan tää on Nuketown 84-versio nyt sitten tässä Black Ops Cold Warissa. Tätä pelaa ihan mielellään. Ja tää Type on, mä oikeesti vähän ihmettelen, että minkä takia mä en oo tätä pelannut aikaisemmin. Koska tää on ihan oikeastaan tosi mukava ase. Securing Charlie. Tietenkin täällä pitää osua. Sieltä yksi ainakin. Charlie lockdown. Mistä pian tänne tulee? Päin tuolta. On sieltä toinen. Ja tää Nuketown. Tosiaan niin. Mistä vitus nää on siellä? Tossa on näköjään äijä. Mis vittu siihen? Ei jumalauta mitä. Perseily tuo oma tähtääminen.
granada. Granada siihen. Niin hyvä, hyvin lähti P-lipun valtaus siihen liikenteeseen. Vähän tyssähti siinä. Tomma. No, sieltä saatiin se. Saatiin takas toi peeni. Tilanne on nyt siinä mielessä hyvä. Erittäin hyvä. Joo, tuli pienet. Niin, stunit taas siinä. Tietäis vaan, mistä suunnasta tää tulee. Sieltä tulee ainakin tuolta. Siinä tulee toinen. Noin. Saadaan se siitä. No, joku tappoi sen. Hyvä. Ei vittu. Just latasin. Tää on aina toi paha. Tää on toi meikäläisen perisynti. Perisynti tossa B-lähössä. Se ei oo koskaan hyvä. Mä kierrän tätä toista kautta, mä haluan mennä. Se ei sit vielä taida lähteä sieltä. Huhhuh. Miten toi ei tappanut mua? Odotti tuolla kuitenkin tolleen. Ihan niinku tähtää ojossa. Ojossa niin sanotusti. Noin. Se sieltä pois. Tää on just tämmönen vähän tämmönen lukotustaktiikka tähän. Tää on tosiaan tämmönen näin niinku se on vähän niinku kiinalainen versio SKS:stäkin on niin monta eri versioa. Että niin tosiaan eri mailla käytössä ja näin, niin No, ja se lähti siitä. No, se oli... Onko se sniperi? No, se yritti tulla siitä. Oho, ei vitsi, siis mä rupesin kattelemaan muualle. Keskittyminen erpaantui. Ai, itse ei semmoista kunnon hyvää striikkiä saanut tässä nyt. Aikaiseksi. No, nyt yritin lonkaltaan pussataan tota. Ei hyvä tämä. Oho, ei. Mistä se tulee nyt kutia? Se ei kuollu. Se liian ihan millihelttiä, toi on aina palkitsevaa kun... No, mut se kuoli nyt. Se on aina positiivista. Oliks täällä joku toinen jossain? Ei näy. No, tästä. Mulla ei semmoista mitään täydellistä taktiikkaa tähän ei oo itellä, mut... Se nyt on vaan, et jotenkin tästä täytyy sitä B-tä pitää. No, rupesi ampua vähän turhaa aikaisin tossa. Ei, saatana kun ei. Vähän heilua siellä, mutta kun ei meinaa osu siihen. Loppupeleissä sit toisaalta kuitenkin. Vähän sikana tulee nyt ammuttuu huteja. Tässä näin, vittu kun se juokset taas tuohon. No heitetään sinne toi naattias. Ei se mihinkään osu. Tää on vähän tämmöstä väsytystaistelua, että ei vitti hirveesti lähteä tonne etenee. Niin. Sekin on vähän tyhmä taktiikka. Päästiin halftimeille ihan hyvässä johossa. 15-3. No se on ihan ok. Ei nyt ihan älyttömästi tullut tappoja. Eikä mitään hyviä striikkejä, niin ei ole saadattu ladattua noita killstriikkejäkään pahemmin tossa. Minkäslainen tää nyt oli tää huippuhetki tässä pelissä? Se oli semmonen. Tuntuu, että vähän serveri lakaa. Ainakin itelle tossa. Nämä FPS:t kuitenkin ihan hyvät, niin... Siinä mielessä vähän ikävä tilanne. Mut joo, tää tyyppi, niin... Mä en tiedä, onks mä mitään järkeviä tässä puhunut, mutta tää on kyllä helvetin hyvä ase. Tai se tykkään. Ii vitsi, se oli siinä se naama ois ollu, mut... Ei saanut. Mä en tiedä oikein, että kummat puolet tästä on kivempi lähteä tonne. Okei, tota lippi. Siinä on nyt, aha, ii, saatana taas. Just silloin kun heittää sen naatin, niin sen oli äijä jo siinä tullut aidan taakse. Ja... Aha, täällä on näköjään... Kaveri juoksentelemassa täällä.
Vitus ei saanut mua. Nyt on kyllä pakko sanoa, että uskomatonta, uskomatonta hommaa melkeinpä. Mut joo, nyt on taas vaan se tilanne, että pitäis sinne lipulle päästä. Koska muuten tästä ei hyvä heil. Sen takia mä menin makaa tähän lipulle, että nyt täytyy ehkä nousta pystyyn, koska sieltä tulee ihan varmasti... Joo, niin mä ajattelin, että sieltä tulee ihan varmasti viereen, kun taas maatessa, niin siinä ei hirveen hyvin hirveen hyvä heilu, jossa mä katsin, että tulee aika nopeasti jengi teurastaa, vaikka ei niinku suoraan saa ehkä ammuttua sua siihen. Se on muuten sitten tilanne. Noin, siitä niin. Vittu, kun mä yritin vielä lähteä lonkalta ampua, se on niinku tyhmi temppu, mitä voi tehdä. Mä sain vähän itseluottamusta tossa aikaisemmin, kun oli semmonen tilanne, että... No, siinä oli joku kärkkymässä siellä. Ammuin jonkun tosta lonkaltakin. Mut sit siellä lipulla vaan nyt pitäis päästä. Kun ei oikein oo saanut tätä mitenkään hirveen hyvin tyhjennettyä tätä mestaa, niin... Tästä on toi liivi piti ottaa, eikä tätä haulikkoa käteen, mutta tietenkin haulikonkin ottaa tähän käteen. Mennä tähän ihmettelemään. Tää tulee nyt varmaan, tiedän mistä suunnasta tulee. Kaveri, siitä tuli. Ei vitsi, se liivi ei auttanut mua nyt yhtä. Saatiin se lippu kuitenkin haltuun, mä uhrasin itteni joukkueen puolesta. Ai vitsi, nyt on ruvennut tulla vähän kuolemia. P lähtee. Onkaan täällä yläkerras ketään. Se lähti taas saada. Siit pari äijää. Tästä on cruise, missä voisin katsoa, jos tässä on... sattuu olemaan ketään näkyvissä. Tossa. Ei lähtenyt se. Kaksi tappoona, se ei paljon lohduta, mutta... Mätään siihen B:lle. Ei vittu. Ai, se tuli tuolta. Nyt kun ei oikein tiennyt, mistä suunnasta tulee. Saisikohan sitä sen verran häirittyä, että... Sais sen B nyt haltuun sieltä. Vittu, mitä siinä tapahtui nyt? Miten ei osu? Sen juoksun pitellä. Veti vielä hienosti maihin siihen, niin ei vahingossa ole kyllä kaveri. Tällä hetkellä vielä 3-8 meikäläiseltä noin. Nyt on se tilanne, niin kuin mä oon varmaan tässä jankannut koko ajan, niin B pitäisi saada. Aha, se olikin. Vittu, kun tässä välillä menee vähän sekaisin noitten tässä noit mannekiineja kanssa täällä mapissa, niin ne välillä vähän hämää. Eikä nyt pitäisi muistaa, että missä kohtaa ne on tossa lipulla mitään monnekin, niin tossa seisot tossa kohdassa. Tahas, sieltä tuli joku. Nyt tulee varmaan tähän pommia, joo. Joo. Selvittiin vielä hengissä. Kuin kauan, niin... No, ei kovin kauan. Joku naputti sieltä. Mikä se oikein oli? Saatiinko me B? Saatiin. Loistavaa, mutta se taitaa lähteä aika nopeasti. No, saatiin tosta yksi. No, sitä vallataan koko aika siinä. Sitten se on vittu pakko mennä vaan ottaa sieltä. Ai, siellä oli kaksi äijää. Piti sen aika hyvin siinä, juoksin suoraan siihen ampuma linjalle. Sitä 69... Totani... Nyt on ne kuuluiset kohtalohetket. Ei vittu, kun taas väärä aikaa toi naatti. Ei muista koskaan, että se kestää noin saatanan kauan sen lataaminen. Huhhuh.
No, se meni vähän sekavaksi tuo tilanne. Ai ai ai, nyt on. Mistä täällä on vihollinen? Mistä vitos täällä on vihollinen? Täällä jossain ampuu. Tuolla on ainakin vihollinen. Nyt se on vaan vittu pakko meidän, mutta jos tänne ei muita tuu, niin se on kyllä niinku todellakin niinku henki pois ja äkäseen on nyt niin hyvin saanut, se on siellä, siinä on siinä kuorma-autolta autolla tyyppiä. Sitten tota niin ylipäätänsä joka mies tässä. Ei saanut hyödynnettyä tota, mutta mä ajattelin, että liakkarilla, kun tuolla raket heittimellä olisi voinut saada se. Nyt mä olin otapaa tuonne varmaan kuolema. Jos mä olin tuon raketin heittimellä tai raunin heittimellä saada sen silleen kivasti haltuun, mutta eipä sitä nyt saanut sitten. Ja defeat. Kovasti mä koitin mennä tuohon lipulle, mutta nyt ei kyllä meikäläisen suoritus riittänyt. 49-19, 5600 pistettä. Ei tullut mitään älyttömistä liikkeitä. 10 objektiiveja. No, tää on tämmöstä, että aina tää ei mene tää homma niinku elokuvissa vaikka kuinka sitä toivois. Mutta tässä on mun mielestä semmoista mukavaa sodan tuntuu tässä Luketaanin mapissa, ja mä tykkään kyllä tosta Type 63 aseena, että se on erittäin kova, että tota niin, siinä suhteessa mulle ei oo kyllä mitään valittamista. Siihen oikeastaan jos jotain lisää, tässä on nyt hyvä kone ja tupla XP ja kaikki muut, niin vähän levutella sit aseita ja näin, jos vähän riippuu, että millä tykkää pelailla ja tämmöstä. Mut tosiaan tää nyt oli tämmönen, tää nyt sattui nauhoitukseen ja sattui tämmönen matsi, että ei tosiaan totani, ei tullut voittoa, mut mä nyt annan mennä tälle aidosti. Nauhoittelin ihan oikeesti tän yhden pelin vaan ja siitä tuli nyt tappio tällä kertaa. Viimeksi tuli tiukka voitto, nyt tuli 290 tappioa. Että kiitoksia, että sä kattelit videon. Tässä oli tosiaan tää Nuketown, mikä julkaistiin tällä viikolla. Tähän Black Ops Cold Wariin, ja tosiaan Type 63 oli käytössä. Voit itse heittää kommentteja, mitä tykkäät aseesta ja kumpi on parempi, Type 63 vai DMR. DMR mä en ole itse asiassa vielä testaillut tuon monin pelin puolella, että se voisi olla kans ihan mielenkiintoinen tämmönen semiautomaattinen ase. Et mä omalla tavalla tykkään kyllä naputella noilla menemään, mutta ei mitään. Kiitoksia, että kattelit videon ja tykkää jos tykkäsit ja näin edespäin ja seuraavan kertaan ja moro moro.